Siunattua syyskuuta ja Jumalan rauhaa. Kiitokset kaikesta siitä, mitä olemme täällä kuulleet. Ja kiitokset kaikille teille, jotka ahersitte elojuhlien, aitatalkoitten ja markkinoiden onnistumiseksi. Erityinen kiitos keittiöväelle. Armeija marssii vatsallaan näissäkin piireissä, monessakin mielessä. Käänny vierustoverisi puoleen ja sano hänelle, no älä käänny, äläkä sano. Halusin vain kokeilla, miltä se tuntuu, kun suurpuhujat ja nimimiehet aina tekevät tällä tavalla. Yleensä ottaen minun kokouksissani sinun ei tarvitse varautua siihen, että sanot sille naapurillesi jotain. Ei tarvitse heittää kärryn pyöriä eikä voltteja, eikä tehdä muitakaan temppuja. Sen sijaan voisit hiljaa mielessäsi kysyä itseltäsi, olenko minä tänään pukeutunut Jumalan koko sota-asuun? Ja mikä on se Jumalan sota-asu? Se on nimittäin minun aiheeni tänään. Joitakin aikoja sitten me katselimme Efesolaiskirjan 6. luvun pohjalta syitä siihen, miksi meidän pitää pukeutua Jumalan koko sota-asuun. Ja tänään me katsomme tuon sota-asun osia. Ja 2 viikon kuluttua, jos Jumala suo, me katsomme lisää tämän sota-asun osia. Jokaisesta sota-asun osasta, niitä on 6 kappaletta, voisi pitää saarnan, mutta emme nyt lähde siihen. Tänään me katsomme kuitenkin 3 sota-asun osaa. Kuuntelepa seuraavaa tekstiä. Sanoma häneltä, joka valtaistuimella istuu. Eivätkö minun silmäni ole kuin tulen liekit, enkö minä näe salatuimpaan? Mikään ei ole kätkössä minun katseeltani ja kuitenkin minun kansani keskellä, minun aseen kantajieni joukossa, minun kansani johtajissa on niitä, jotka pitävät kiinni siitä, mikä on tuomion alaista. Mutta kuinka kävi Joosuan aikana, kun minun sotaväkeni piti valloittaa vähäinen Ain kaupunki? Myös Ananias ja Safira olivat ahneuden hengen valtaamia. Tänä päivänä on myös minun kansani keskellä paljon poispantavaa, joka estää herätyksen laajenemisen. On ahneutta, kateutta, katkeruutta, panettelua, valtataistelua, haureutta, paljon saastaa, joka on pantava pois. Minun kansani ympäriltä on hajotettu muuri niin, että maailmasta virtaa väkeä minun kansani keskuuteen, seurakuntiini ja saavat siellä syttymään maailman himot. Minä etsin miestä, joka korjaisi muurin aukon ja seisoisi minun edessäni tämän maan puolesta, että minun ei tarvitsisi järkyttävällä tavalla heittää tätä maata enemmän kuin aikaisemmin olen tehnyt. Mitä tekemistä teillä on egyptiläisten kanssa? Nehän tarjoavat teille Siihorin sameaa vettä. Mitä yhteyttä teillä on filistealaisiin? Eivätkö he tuki antamani elävän veden lähteet, niin että elävän veden virrat eivät saa vapaasti liikkua keskellänne uudesti synnyttävinä, puhdistavina, voimaa antavina, sairaita parantavina? Aika on lyhyt, suuri elonkorjuu on lähellä. Sen aika tulee, mutta ennen sitä käy puhdistus. Sen tähden minä kehotan teitä, puhdistautukaa, pankaa keskeltänne pois se, mikä on pahaa, ja minä autan teitä panemaan pois sen, mistä ette tiedä mitään. Mutta ellette te puhdistaudu, niin minä panen teidän keskellänne toimeen puhdistuksen, joka järkyttää teitä. Minun aseen kantajani olkoon puettu vanhurskauden valkeaan varustukseen, hänen aseenaan täytyy olla vanhurskauden aseet sekä oikeassa että vasemmassa kädessä. Minun sanani, elämän sana, olkoon teidän aseenne, terävä kaksiteräinen miekka, joka tunkee lävitse, mutta monella teistä on pumpuliin kääritty puukon nysä. Mitä te sillä saatte aikaan? Miksi te sitä käytätte?
Sen tähden, että ette malta tunkeutua syvemmälle minun sanaani, sen tähden, että ette ota aikaa viipyäksenne minun puhuttelussani. Mutta kun te korjaatte nämä asiat, te saatte havaita minun elävän läsnäoloni. Minä vetoan teidän puhtaaseen mieleenne, mutta minä vetoan myös niihin, joiden mielet ovat niin saastuneet, etteivät he enää kykene erottamaan, eivätkä he kykene kuulemaan, eivätkä kykene kuuntelemaan minun henkeni ääntä. Käykää puhdistuslähteelle, astukaa valoon, tunnustakaa syntinne, kulkekaa aina verenvihmonan alaisuudessa, nöyrtykää minun väkevän käteni alle. Nöyrtykää toistenne edessä, nöyrtykää minun kansani edessä, sillä nöyrien yllä lepää minun mielisuosioni. Sanoo Herra teidän armahtajanne. Tunsiko joku tällaisen tekstin? Kuulostiko tutulta? Minä en laita teitä sanomaan toisillenne mitään, mutta minä kysyn niin kuin opettaja kysyy. Jos tunsit tämän tekstin, nosta kätesi. Muistaako kukaan tällaista tekstiä? No ei kovin moni, mutta jotkut muistavat. Tämä teksti kirjoitettiin ristinvoittoon 31. heinäkuuta vuonna 1986 Kai Antturin toimesta. Minä muistan sen kirjoituksen noilta ajoilta. Tämän profetian sai suomen kielen opettaja ja Helsingin Saalem-seurakunnan vanhimmisto veli Toivo Koilo Porin talvipäivillä 14. tammikuuta vuonna 1981. Tämä oli vakavaa sanaa Herran aseenkantajille, siis lähetyssaarnaajille, vanhimmille, pastoreille, evankelistoille ja muille, jotka täysaikaisestikin palvelivat Jumalaa. Minusta tuntuu, kun katson historian käytävää, että tämä profetia on paljolti toteutunut menneinä vuosina ja vuosikymmeninä. Tätä sanomaa ei kuitenkaan välttämättä ole tarkoitettu vain julistajille, vaan uskon, että se koskee koko Herran kansaa. Me olemme kaikki vastuunkantajia, me olemme kaikki Herran työtovereita, me olemme kaikki Herran aseenkantajia. Sinä olet ja sinun tulisi olla aseenkantaja. Ja tänään tässä saarnassa me käymme läpi hiukan Jumalan sota-asun osia. Paavali katseli siellä Rooman vankilassa vieressään olevaa vanginvartijaa, maailman mahtavimman armeijan sotilasta. Pyhä Henki johdatti hänet kirjoittamaan siitä sota-asusta, jota jokainen Jumalan lapsi tarvitsee. Rooman valtakunta oli aikoinaan maailman mahtavin imperiumi. 200-luvun jälkeen Kristuksen se käsitti lähes koko tunnetun maailman. Tuon valtakunnan selkärankana oli armeija. Yksittäinen sotilas, joka piti huolta järjestyksestä ja valloitti uusia alueita sekä säilytti vanhojen olemassaolon. Rooman valtakunta ulottui kauas äärettömyyteen, aina Brittein saarille, jonne rakennettiin niin sanottu Hadrianuksen valli. Armeija oli politiikan toteuttaja, se oli myös politiikan luoja ja keisarin tekijä. Se toimi tärkeänä sosiaalisen nousun väylänä ja roomalaistumisen välineenä. Rooma oli luonteeltaan hyvin sotilaallinen valtio. Se rakennettiin verellä ja miekalla. Siellä oli palkka-armeija, joka oli hyvin varustautunut. Jumalan seurakunta ei ole armeija, kuten olen sanonut, mutta uskovaa verrataan yhdessä Raamatun tekstissä sotilaaseen, ja sotilaina me tarvitsemme sotilaan varustukset. Ja luen tämän Jumalan sanan kohdan vielä Efesolaiskirjan 6. luvusta, jakeesta 14 ja 15 Jeesuksen nimessä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Paavali mainitsi ensimmäisenä sota-asun osana totuuden vyön. Totuuden vyön.
Hän sanoi, seisokaa kupeet totuuteen vyötettyinä. Se, että ihminen on pystyasennossa, tarkoittaa sitä, että ihminen on valmistautunut johonkin. Hän on valmistautunut pukeutumaan, hän on valmistautunut taisteluun. Hän ei lepää, ei nuku, ei makaa, ei istu, vaan hän seisoo ja hän valmistautuu tulevaan. On merkille pantavaa huomata, että Paavali aloittaa sota-asun käsittelyn ei alhaalta, kengistä, ei ylhäältä, kypärästä, vaan keskeltä, kupeitten vyöstä. Raamatussa on joskus, ei suinkaan aina, sellainen järjestys, että tärkeimmät asiat mainitaan ensin. Tämä näkyy esimerkiksi opetuslapsiluettelossa. Siellä on aina Pietari ensimmäinen. Ja kuka on hännän huippu? Ei Eero, liukas luikku, vaan Juudas Iskariot. Ainoastaan apostolien tekojen ensimmäisessä luvussa Juudasta ei enää mainita, koska hän on mennyt omaan paikkaansa. Monesti Raamattu laittaa asioita tärkeysjärjestykseen. Minä en väitä, että totuuden vyö on sota-asun tärkein osa, mutta kyllä se todella tärkeä osa siinä on. Kyllä se todella tärkeä osa siinä on. Asia on nimittäin sillä tavalla, että vaikka me pukeutuisimme kaikkeen muuhun sota-asun osiin, mutta unohtaisimme totuuden vyön, ei sillä pukeutumisella olisi mitään merkitystä. Sillä totuus on niin tärkeä, niin merkittävä ja niin suuri asia. Annukan serkku piirsi johonkin lehteen pienen sarjakuvan. Siinä on nuori mies ja nainen. Tämä nainen kysyy, mitä ihmettä nyt taas, ja mies vastaa, ämp. Ja sitten hän jatkaa. Tämä on kuule sota-asu, pelastuksen kypärä, vanhurskauden haarniska sekä alttiuden kengät pronaatiopohjallisilla ja kärkivahvisteilla. Uskon kilpi ja hengen miekka. Mutta sitten viimeisessä ruudussa tapahtuu aika nolo asia. Hänen housunsa putoavat nilkkoihin ja hän sanoo, totuuden vyö unohtui ja nainen nauraa railakasti. Näin voi käydä, jos ei ole totuuden vyötä. Se on äärettömän tärkeä osa Jumalan sota-asua. Vyön tehtävänä on sitoa koko paketti kasaan ja antaa ryhtiä sotilaan olemukselle. Vyötä tarvitaan. Jokainen meistä on todennäköisesti käyttänyt vyötä. Jokainen tietää, mikä on vyö ja mikä on sen merkitys. Minä kuulun sellaiseen ikäryhmään, että minä olen käynyt kansakoulu. Annukka joskus naureskelee sitä, kansakoululainen. Mutta kansakoulu oli vielä käytössä, kun minä astuin opintielle. Peruskoulu-uudistus lähti kai pohjoisesta ja meni etelään päin ja viimein sitten saavutti minunkin asuinsijani. Kolmannella luokalla olin jo peruskoululainen. Mutta siellä kansakoulussa minua joskus arvosteltiin siitä, että minä rehvastelin vyölläni. Rehvastelin vyölläni. Minulla oli komea nahkavyö, reikiä kahdessa tasossa. Oli hieno vyö. Jotkut kadehtivat sitä ja sanoivat, että rehvastelee vyöllään. No en minä tiedä, rehvastelinko minä vyölläni, mutta jos sinut on puettu totuuden vyöhön, niin kyllä se hieno asia on, että sinä ehkä sillä rehvastelee. Mutta se on niin hieno asia, että siitä kannattaa olla Jumalalle kiitollinen. Jos sinun kupeillasi tänä päivänä on totuuden vyö, niin voit olla terveellä tavalla iloinen Jumalalle siitä. Raamattu mainitsee vyön 50 eri kertaa. Se oli tärkeä menneessä maailmassa. En ole ihan varma siitä, minkälaisia ne alkuperäiset vyöt olivat. Ehkä ne olivat vain naruja, jotka solmittiin vyötäisille, mutta myöhemmin vyöt kehittyivät ja niihin tuli myöskin solki, joka on vyön tärkein osa. Ilman solkea vyö on täysin merkityksetön, ei sillä tee mitään. Ja kunnollisessa vyössä, näin sanotaan, on ristikuvio. Ristikuvio.
Menneiden maailmojen ihmiset solmivat ihokkaansa ja viittansa vyöllä. Ne eivät lepattaneet ihan joka suuntaan, eivätkä haitanneet sitä kulkemista ja työntekoa. Vyöllä sidottiin ihokas ja viitta vyötäisille. Raamatussa puhutaan siitä, kuinka palvelija vyöttäytyy ja palvelee. Palvelija vyöttäytyy. Ja jos me haluamme palvella Jumalaa, niin meidän täytyy olla totuuden vyöhön vyöttäytyneitä. Jumalaa voi palvella vain totuuden vyökupeillaan. Meidän täytyy elää totuudessa. Entisaikoina vyön tehtävä oli ehkä pitää enemmänkin housut ylhäällä. Roomalaisilla sotilailla ei tietenkään ollut housuja, heillä oli vähän toisenlainen tooga. Mutta jos vyö petti tai vyötä ei ollut, saattoi todella käydä niin, että housut valahtivat alas. Alastomuuden häpeä näkyi. Eikä housut nilkoissa oikein voi juosta, eikä taistella, eikä tehdä oikeastaan yhtään mitään. Se on aika nolo paikka. Tänä päivänä vyötä ei välttämättä tarvita enää housujen ylläpitämiseen, jos ei sitten ole sattunut laihtumaan 50 kiloa. Vyö on enemmän koriste. Mutta totuuden vyö ei saa koskaan olla koriste. Totuuden vyö ei saa koskaan olla koriste. Sillä on paljon syvällisempi merkitys. Se antaa todellisen ryhdin meidän hengelliselle elämällemme. Me emme voi mitään totuutta vastaan, vaan totuuden puolesta, sanotaan Raamatussa. Roomalaisen sotilaan vyöhön kiinnitettiin miekka ja tikari, ehkä kenttäpullo, vesileili ja jotain muutakin merkittävää. Vielä tänäkin päivänä puhutaan sotilasvyöstä. Sotilasvyöstä. Upseereilla oli Suomen sodassa niin sanottu komentovyö, joka kulki tästä olkapään ylitse, oikean olkapään ylitse. Siihen kiinnitettiin pistooli tai miekka. Ja jossain vaiheessa joillain rintamilla upseerit alkoivat riisua komentovöitään pois. Minkä tähden? Koska he joutuivat vihollisen tarkka-ampujien maalitauluksi. Tarkka-ampuja näki, että siellä on upseeri, hänellä on komentovyö, ja upseerit piti perata ensimmäisenä pois rintamalta. Jos sinulla on totuuden vyö, varmasti joudut vihollisen maalitauluksi. Ihan varmasti se ottaa sinut tähtäimeensä. Se haluaa, että sinä teet kompromisseja, että sinä luovut totuudesta. Elät vähän helpompaa elämää. Saat varmasti osumia, jos pukeudut totuuden vyöhön. Älä silti riisu sitä, se ei kannata. Mikä on totuus? Se on meidän ajassamme tosi suhteellinen käsite. Jokaisella on oma totuutensa. Tuskin missään muualla valehdellaan niin paljon kuin oikeussaleissa. Siellä etsitään totuutta. Ja siellä valehdellaan, minkä ehditään. Syytetty voi valehdella niin paljon kuin haluaa, ja monesti todistajatkin valehtelevat, vaikka ovat valan tai vakuutuksen antaneet. Oikea totuus, todellinen totuus, on Jeesus Kristus. Pilatus kysyi kerran, mikä on totuus? Mikä on totuus? Totuus on Jeesus. Kun sinä pukeudut totuuden vyöhön, sinä itse asiassa vyöttäydyt Jeesukseen Kristukseen. Sinä sidot itsesi Jeesukseen. Ja siinä on hyvä olla todellisen totuuden lähellä. Totuus on myöskin Jumalan sana. Jeesus sanoi, sinun sanasi on totuus. Ja meidät on kutsuttu vaeltamaan totuudessa. Johanneksen kolmannessa kirjeessä jakeessa 2 ja 3 kirjoittaja sanoo, että minulla ei ole suurempaa iloa kuin se, että saan kuulla lasteni vaeltavan totuudessa. Ajattele. Ei sanonut, että vaeltavan rakkaudessa, vaeltavan valkeudessa, vaeltavan puhtaudessa. Kaikki nämä vaelluksen lajit, Raamattu tunteina ovat tosi tärkeitä. Hän sanoi, vaeltavan totuudessa.
vaeltavan totuudessa. Se tarkoittaa sitoutumista totuuteen, sitoutumista totuuden vyöhön. Sitä ei heitetä pois, vaan se pidetään siinä lanteilla koko ajan. Ja paketti pysyy kasassa. Erästä henkilöstä sanotaan, että hän on kaikilta, jopa itse totuudeltakin, saanut hyvän todistuksen. Eikö olisi mahtavaa saada itse totuudelta hyvä todistus? Totuus viittaa oikeaan oppiin. Se viittaa persoonaan Jeesukseen, mutta se viittaa myöskin meidän henkilökohtaiseen elämäämme ja meidän puhekäyttäytymiseemme. Meidän tulisi aina puhua totta toinen toisillemme, aina puhua totta kaikessa. Emme me vajavaisina ihmisinä siihen ehkä pysty, mutta sen tulisi olla meidän tavoitteemme. Sanajulistajan pitäisi pysyä tämän pyhän puhujapulpetin takana totuudessa. Hän ei saa liioitella, ei puhua muunneltua totuutta eikä valehdella. Jos jossain kokouksessa on ollut 100 ihmistä, puhuja ei voi sanoa, että he siellä oli 1000 ihmistä. Ei voi sanoa. Se syö uskottavuutta. Se on valhetta. Se on liioittelua. Se on muunnellun totuuden puhumista. Se on epärehellisyyttä. Meidän täytyy pysyä totuudessa, sillä jos me menetämme totuuden, me menetämme kaiken. Joskus totuuden puhuminen on vaikeaa. Ehkä joku muistaa Akuankasta karhukoplan. Muistaakseni karhukoplan joukkoon lyöttäytyi kerran eräs heidän serkkunsa. Ja hänellä oli sellainen ominaisuus, että hän puhui aina kaikessa totta. Häntä kutsuttiin totuuden torveksi. Ja se oli kamalan kiusallista niille muille karhuveikoille, kun he valehtelivat ja liioittelivat. Ja sitten tulee totuuden torvi ja kertoo, miten asiat oikeasti ovat. Totuuden puhuminen on vaikeaa, se on vaarallista, se maksaa. Jossain valtioissa se maksaa tosi paljon. Muistatte ehkä, että kerran oli valtio, jossa julkaistiin lehteä nimeltä Pravda, totuus. Kuinkahan paljon siinä mahtoi sitä totuutta sitten olla? On monia totuuteen liittyviä sananlaskuja. Totuus ei pala tulessakaan. Totuus ei aina voita, mutta totuus on aina oikeassa. Totuuden puhujalla ei ole sijaa majatalossa. Totuuden puhuja tarvitsee nopean hevosen. Osta totuutta, älä myy. Muista pysyä totuudessa, muista pitää kupeillasi totuuden vyötä. Älä liioittele, älä valehtele, älä puhu muunneltua totuutta. Näillä seuduilla tunnettu sanajulistaja Juhani Kuosmanen kertoo elämä kerrassaan, kuinka hän oli joskus pohjoisessa erään evankelista toverinsa kanssa jossain kodissa. Sinne tuli kolmaskin uskovainen. Ja hänellä oli aika lennokkaat jutut. Hän alkoi kertoa talon emännälle omista kokemuksistaan ja siinä tarinoiden lomassa hän sanoi nähneensä enkelinkin. No, se meni siinä ohitse, mutta jäi jotenkin talon emännän mieleen ja hän palasi siihen ja kysyi, että näitkö sinä enkelin? Kyllä, minä näin enkelin. Ja taas juttu jatkui. Mutta talon emäntä ei antanut periksi, vaan vielä kerran hän palasi tähän asiaan ja kysyi, niin näitkö sinä oikeasti enkelin? No melkein, sanoi kertoja. Ja sitten Juhani Kuosmasen evankelista toveri sanoi Juhani, että voi hyvänen aika, nyt se todistaa tuossa, että on melkein nähnyt enkelin. No kaikkihan me melkein olemme enkelin nähneet. Mutta puhutaan vain sitä, mikä on totta. Koska jos me valehtelemme ja liioittelemme, totuuden vyö alkaa pudota meidän päältämme. Ja meidän alastomuutemme häpeä näkyy. Toinen sota-asun osa oli vanhurskauden haarniska. Se on sotilaan, sanoisinko, näkyvin ja suojaavin asevarustus. Tänä päivänä sitä korvannee luotiliivit. Vyötä kantoivat monet, mutta haarniskaa vain ammattisotilaat. Tällä haarniskalla oli oikein hieno nimikin, Lorica segmentata.
Se oli roomalainen metallinen levyhaarniska, koottu metallin paloista, sen ajan paras suojavarustus. Kyllähän siellä jo vanhassa testamentissa puhutaan Daavidin sotilaista, joilla oli se rintapanssari, mutta tämä haarniska oli todella kehittynyt. Se oli ammattisotilaiden suojavarustus. Se oli niin tehokas, että keihäskään ei läpäissyt sitä. Miekkakaan ei mennyt siitä oikein läpi. Se suojasi elintärkeitä sisäelimiä, sydäntä, keuhkoja, maksaa, munuaisia ja myöskin olkapäitä, jotka sotilaalle olivat hyvin tärkeät, sillä jos olkapäät eivät toimi, ei sitä kovin paljon miekkaa eikä keihästä heilutella. Se oli todella loistava suojavarustus. Ja keisari Augustuksen jälkeen tämä haarniska otettiin yleiseen käyttöön. Se oli hyvin kallis rakentaa. Se piti tehdä jokaiselle sotilaalle erikseen, koska oli eri kokoisia sotilaita. Se ruostui helposti ja se oli aika raskas käyttää. Tässä ehtoollisjuhlassa, sisareni ja veljeni, sinut on Kristuksessa puettu vanhurskauden haarniskaan. Se ei ole sinun vanhurskautesi haarniska, koska sellaisella haarniskalla ei tee mitään. Se on Kristuksen lahja vanhurskauden haarniska. Ja se haarniska sopii jokaiselle, se on samanarvoinen ja samanlainen kaikilla. Se ei koskaan ruostu eikä mene käyttökelvottomaksi. Se ei ole myöskään raskas pitää, vaan sitä saa ilolla kantaa. Kristuksen lahja vanhurskauden haarniskaa. Ja siitä haarniskasta ei mene läpi mikään paholaisen nuoli, ei miekka eikä keihäs. Se pitää kaiken. Tämä haarniska on meille annettu Jeesuksen sovintotyön tähden. Tässä haarniskassa me pärjäämme, kun me taistelemme tämän maailman ruhtinaan kanssa. Älä koskaan mene paholaista vastaan omassa vanhurskaudessasi. Se ei tule onnistumaan. Meidän oma vanhurskautemme on kuin saastainen vaate. Meidän oma vanhurskautemme on kuin repaleinen säkki, jonka läpi menee tuuli kuin tuuli. Se ei pidä mitään. Emme ikinä voi selviytyä taisteluistamme tämän maailman ruhtinaan kanssa omaan vanhurskautemme haarniskassa. Kristuksen vanhurskauden haarniskassa me selviämme. Muista, että tässä taistelussa sinä joudut kohtaamaan pahan vallan. Muista, että sinä, joka olet totuuden vyöllä vyötetty, kohtaat maailman suurimman valehtelijan. Paholainen ei puhu totta, tai jos puhuu, niin puhuu nimeksi totta, enimmäkseen se valehtelee. Se on valehtelija ja sen isä. Se ei pysy totuudessa, koska hänessä ei totuutta ole. Se käy myöskin informaatiosotaa meitä vastaan. Se yrittää koko ajan syöttää sinulle vääriä tietoja. Koko ajan se yrittää harhauttaa sinua. Mutta totuuden vyössä ja vanhurskauden haarniskassa sinä tunnistat sen kavalat juonet ja sinä voitat sen. Sinä olet suojassa, koska Kristus on sinun vanhurskautesi. Oletko koskaan kuullut syytesuojasta? Syytesuojasta. Siitä on puhuttu jonkun verran viime aikoina. Donald Trump etsii syytesuojaa. Korkein oikeus on jo myöntänyt hänelle osittaisen syytesuojan liittovaltion syytteitä vastaan. Meidän maassamme on sellainen pykälä perustuslaissa, että kansan edustajalla on syytesuoja, ellei 5/6 määrä enemmistö eduskunnasta murra sitä äänestyksessä. Siihen saakka kansanedustajalla on syytesuoja niistä puheista ja teoista, mitä hän on tehnyt toimensa aikana. Syytesuoja voidaan murtaa. Se voidaan murtaa. Meille Jumalan lapsina on syytesuoja. Sinulla on syytesuoja. No kuka sinua syyttää?
No ehkä oma tuntosi, mutta ennen kaikkea tämän maailman Jumala syyttää sinua milloin mistäkin. Käy sitä informaatiosotaa sinua vastaan, syyttää sinua menneisyytesi synneistä, syyttää sinua nykyisyytesi synneistä, syyttää sinua heikkoudestasi ja ties mistä. Ehkä se puhuu joskus jopa totta, mutta Kristuksessa sinulla on syytesuoja, täydellinen murtumaton syytesuoja. Kaikki syytteet kilpistyvät Kristuksen vanhurskauden haarniskaan, hänen pyhyyteensä ja hänen täydellisyyteensä, siihen ne pysähtyvät. Raamattu kysyy roomalaiskirjeessä, kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Eikö ole hieno asia, että Jumalan lapsina me olemme voineet heittää menneisyytemme selkämme taakse? Ja ne synnit pysyvät siellä, ne ovat Kristuksessa haudatut ja anteeksi annetut. Mitkään syytökset eivät tavoita meitä. Mutta jos me riisumme vanhurskauden haarniskan, silloin tilanne muuttuu ratkaisevasti. Silloin me emme enää ole suojassa. Sen tähden pidä vanhurskauden haarniska päälläsi. Vanhassa testamentissa Jumalalla on 7 lunastajanimeä. Yksi näistä on Jahve Tsitkenu. Se tarkoittaa lunastaja Jumalaa. Se tarkoittaa vanhurskauden Jumalaa. Jumalaa, joka on lahjoittanut meille vanhurskautensa. Tätä lahjaa me saamme käyttää. Se on sinun ylläsi arkena, se on sinun ylläsi sunnuntaina. Pidä se päälläsi. Seiso pukunasi. Vanhurskauden haarniska. Se on kuule mahtava lahja sinulle. Kolmas sota-asun osa oli alttius rauhan evankeliumille. Ne ovat meidän jaloissamme olevat kengät. Kengät ovat kaikille tutut. Minä voisin melkein kuvitella, että teillä kaikilla on jalassa ne kengät. Tuskin kukaan on tullut tänne paljain jaloin. No kyllä tänne saa tulla paljain jaloin. Saa tulla vaikka ämpäri päässä. Ei täällä mitään pukukoodia ole. Mutta en usko, että kukaan tulee ainakaan talvella paljain jaloin tässä maassa. Me käytämme kenkiä ja siihen on hyvät syyt. Raamatun päivinä käytettiin kenkiä. Jeesuksella oli kengät. Johanneshan sanoi, että minä en ole arvollinen hänen kenkiensä pauloja päästämään. Kyllähän ihminen ainakin noissa lämpimissä maissa pärjää ilman kenkiä melko pitkälle. Jalkapohjat kovettuvat. Ehkä joku muistaa sellaisen etiopialaisjuoksijan kuin Abebe Bikilan. Hän oli erikoinen mies. Hän voitti 1960 Rooman olympialaisissa maratonin paljain jaloin. On erilaisia tarinoita, miksi hän juoksi paljain jaloin. Todennäköisin tarina oli se, että hänellä oli niin risaiset juoksukengät, että ne olisivat tuoneet vain rakkoja. Siksi hän päätti, että minäpä juoksen Rooman kadulla paljain jaloin, juoksi ja voitti. Mutta yleensä ottaen me tarvitsemme kenkiä, ne suojaavat meidän jalkojamme. Ja ne siirtävät meitä paremmin paikasta toiseen. Tämän päivän sotilailla voi olla maihin nousut, mutta roomalaisella sotilaalla oli sandaalit. Ne antoivat pitoa taistelussa ja ne mahdollistivat sen, että sotilas saattoi mennä erilaisiin paikkoihin. Vaikka tuli kuumalle hiekalle tai terävien kivien päälle, hän saattoi kulkea siellä. Ei se olisi onnistunut ilman kenkiä. Hän tarvitsi kenkiä. Raamattu sanoo, että meillä kristityillä tulee myös olla kengät jalassamme. Nämä kengät ovat alttius, valmius rauhan evankeliumille. Jumalan kengissä sinä voit mennä mihin tahansa. Et omilla paljailla jaloillasi, mutta Jumalan kengissä sinä voit mennä mihin tahansa. Vaikka minkälaisen louhikon yli. Vaikka kuinka kuuman aavikon ylitse, sinä voit mennä. Ja niitä kenkiä todella tarvitaan, sillä me kohtaamme monenlaisia ihmisiä. Raamatussa kerrotaan henkilöistä, jotka varustautuivat alttiuden kengillä.
Eräs heistä oli apostolien tekojen 8. luvussa mainittu Filippus. Hän sai kokea Samariassa suuren herätyksen, mutta se ei ollenkaan estänyt häntä lähtemästä monien kilometrien päähän Gassaan johtavalle autiolle tielle kohtaamaan Kandaken hoviherraa. Hän näki sen yhden ihmisen arvon, jätti sen suuren herätyksen ja alttiuden kengissä kulki tämän etsivän ja kaipaavan ihmisen luokse. Samalla tavalla Pietari meni pakana Korneliuksen kotiin. Hänelläkin oli alttiuden kengät. Ja Ananias meni Paavalin tykö suoralle kadulle. Jumala voi kutsua sinuakin jonkun ihmisen luokse viemään evankeliumia. Mene sinne, minne Herra sinua vie. Pidä ne alttiuden kengät jalassasi. Jos sinä ne riisut, kaikki valmius viedä evankeliumia katoaa. Tiedättekö, että näinkin voi tapahtua uskovaiselle? Ei ole enää mitään kiinnostusta viedä evankeliumia, ei mitään mielenkiintoa hukkuvia sieluja kohtaan. Ihan sama, jos joku menee kadotukseen, se on järkyttävä tila ihmiselle. Silloin on alttiuden kengät riisuttu. Ei kiinnosta enää viedä pelastuksen sanomaa. Pidä, kallis sisareni ja veljeni, alttiuden kengät jalassasi. Ja jos sinusta tuntuu, että ne ovat välillä pudonneet pois, että olet riisunut ne pois, niin laita ne uudestaan jalkaasi. Jumala haluaa pukea sinua alttiuden kenkiin. Kuka vie evankeliumia, jos me emme sitä vie? Ei siellä Gassan autiolla tiellä enkelikään evankeliumia saarnannut. Hän sanoi vain Filippukselle, mene tuolle tielle. Ei enkeli julistanut. Se oli Filippuksen tehtävä. Me tarvitsemme totuuden vyötä, me tarvitsemme vanhurskauden haarniskaa, me tarvitsemme alttiuden kenkiä. Ja Jumalan armosta meillä on nämä kaikki kolme. Meillä on nämä kaikki kolme. Ja pari viikon päästä, jos Jumala suo, niin katselemme näitä loppu- ja sota-asun osia. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua siitä, että olemme saaneet tulla tähän pyhään ehtoollisjuhlaan. Me kiitämme, niin kuin täällä olemme kuulleet, tuon ehtoollisen suuresta arvosta ja merkityksestä meidän elämäämme. Herra, sinä haluat todella puhua meille tämän kalliin pöydän kautta. Me kiitämme leivästä, kiitämme viinistä. Kiitämme siitä, että saamme olla osallisia sinun kuolemastasi, mutta osallisia myös sinun ylösnousemuksestasi. Herra, siunaa meitä tämän päivän ehtoollisvieraina. Auta meitä laittamaan todella pois se, mikä on tarpeetonta, turhaa ja vahingollista. Ja auta meitä pukeutumaan uuteen. Kiitos siitä, että sinun työsi kautta ja yksin ja vain sinun työsi kautta me olemme kelvollisia ehtoollisvieraita. Me saamme tulla sinun armostasi, sinun pöytääsi, nimessäsi, aamen.